Niinpä niin. Ja ulkoa kääntelee siellä sitten Tero Helenius itsensä tuohon kolmospaikalle. On kärjessä Pasi Puttonen, Päijät-Hämäläiskuljettaja Vantaalla asuteleva huoltomies Nestorin tuote Fiatillaan. Nestorin tuote osakeyhtiö ja Korson pojat on yhteistyökumppaneina. Ensimmäinen kierros menee Korson pojille. Pasi Puttosen piikkiin. Mikael Kykkänen, Anjala Koskinen kuljettaja kakkoskokeena. Helenius kolmantena. Ensimmäinen putoaja Teppo Kirjavainen tässä vaiheessa. Edes näistä kuljettajalle ja tarjotaan siellä nimenomaan sitten Heleniukselle jopa kakkospaikkaa. Siinä oli niin sanotut avoimet ovet. Ja nyt Helenius lähtee hakemaan sisäpuolelta avoimia ovia. Ei kerkiä saamaan kellaa vielä tuonne rinnalle. Ja jälleen uudestaan siinä nyt nousee vielä kamppailuun mukaan Kirjavainenkin ahdittelemaan Heleniusta. Se nyt vähän vaikeuttaa Heleniuksen suorasta. Helenius ihan selvästi miettii, että tämä ihan tehdään Roomassa, mutta ei uskalla miettiä. Mutta siellä pitää pitää uuden takapuolella. Saattaa onnistua tai sitten ei. Eli kärjessä nyt tässä vaiheessa Mikael Kykkönen jatkaa välierissä. Ja toisessa on se Helenius jatkaa välierissä sekä Pasi Puttonen numerolla 50.